Tervetuloa pelisuunnittelun ja teknologian sivuaineen esittelyyn. Viimeiset 7 vuotta ollaan tehty tämä pelisivuaine 2 komponentilla, eli 20 opintopisteen kesäpeliopinnoilla ja 5 opintopisteen valinnaisilla opinnoilla. Pidemmittä puhetta kesäpeliopinnot 20 opintopistettä iso opintokokonaisuus järjestetään yhteistyössä Lapin ammattikorkeakoulun kanssa. Sekä Rovaniemen että Tornion osastot ovat mukana ja varsinkin tuolta Campus Onlinein AMKin avoimen kautta tulee myös opiskelijoita ympäri Suomen. Opiskelijoista pyritään rakentamaan meidän opiskelijoiden ja AMKin ja muiden opiskelijoiden kanssa sekatiimejä, eli saadaan monenlaista osaamista jokaisen tiimiin. Ja ollaan työskennelty viimeiset 3-4 vuotta täysin etänä. Jopa koronaa ennen aloitettiin jo etäopiskelu, koska meillä oli silloin Torniosta opiskelijoita. Tuossa näkyy vuonna 2021 järjestetty toukokuun loppupuolelta elokuun loppupuolelle, eli aika lailla 3 kuukautta töitä viikon tauolla ja mahdollisilla juhannusaattovapailla. Eli kurssi vaatii todellakin sitoutumista, mutta palkintona on tosiaan ihan mukava opintopistemäärä plus valmis peli, joka on ryhmän kanssa tehty. Suoritusmuotona tosiaan hyvin käytännönläheinen pelin tekemisen perusperiaatteet, eli tässä nyt hybridimallissa puhutaan lähinnä siinä, että siinä on pikkasen tämmöistä, mitä pelit ovat ja miten niitä tehdään, ja aika paljon sitten luentoja tai opetusmateriaaleja, jotka liittyy sitten konkreettiseen pelimoottorin käyttöön, pelin tekemiseen, animaation tekemiseen, 3D-hahmojen tekemiseen, koodaamiseen, äänten tekemiseen, niin edelleen. Eli opettajat on tuottanut suomenkielistä etäopetusmatskua, jota löytyy meidän tarjoamilla YouTube-linkkien takana, ja lisäksi sitten totta kai pitää aika paljon etsiä itsekin tietoa, onko se sitten YouTubesta tai muista palveluista, että miten pelejä tehdään, miten ne toimii. Käytännössä me tehdään se niin, että meillä on luentoja, mutta suuri osa kesäpeleistä tehdään ryhmissä itsenäisesti, ja opettajat seuraa ryhmien etenemistä. Eli meillä on tämmöisiä ryhmissä vierailuja, ja lisäksi on sitten olemassa kyselytunteja, jossa kysytään, tai opiskelijat saavat kysyä, että hei, miten tämä ja tämä tehdään, tai tämä ja tämä homma ei toimi, tai mulla on ongelmia tämän ja tämän jutun kanssa, niin opettaja on paikalla sitten auttamassa tässä. Pieniä harjoituksia teetetään myöskin luentojen lisäksi, jotka yleensä koettaa viedä sitä niin kuin pelin suunnittelua ja pelin kehittämistä eteenpäin. Et ne ei tule erillisinä, vaan jotenkin rakentavat sitä niin kuin ryhmän osaamista ja ryhmän pelin ideaa pidemmän. Usein kysytään, että mitä mun tarvii osata ennen kuin tullaan tänne, niin ollaan pidetty rima kuitenkin silleen alhaalla, että sopii aloittelijoille, sopii niille, jotka eivät ole koskaan pelejä tehneet. Jonkinlainen semmoinen käytännön osaaminen, miten tietokonetta käytetään, miten tehdään grafiikkaa, miten kirjoitetaan tekstejä, tallennetaan mediaa, niin edelleen on niin kuin hyviä. Ja luultavasti niin kuin sanotaan, että koodaajatkin tulevat niin kuin semmoisella taustalla, että ainakin vuosiopintoja nyt on takana siinä koodimaailmassa. Myös kokeneemmat voi osallistua, eli meillä on joskus opiskelijat käyneet useammankin kerran kesäpeliopinnot, jolloin sitten yleensä rooli muuttuu semmoiseksi tuutoroivaksi, ohjaavaksi siinä ryhmässä, ehkä projektin ryhmän vetäjäksi. Peliaihetta ei yleensä ole hirveän tiukasti rajattu, vaan se lähtee ryhmän omista intresseistä. Ja ryhmä myös itse niin kuin määrittelee, millä tavalla he työskentelevät. Säännöllisesti 8-4 vai vähän epäsäännöllisemmin, mutta jollakin tavalla sitä etenemistä pitäisi seurata ja varmistaa siitä, että homma sujuu ja homma etenee.
Pikkasen historiaa vielä. Meillä on ensimmäiset kokeilut nämäkin Lapin AMK:n kanssa tehty jo 2005-2006. Meillä oli semmoista animaatiopelituotantokoulutusta. Se ei mennyt jatkoon silloin, mutta tuossa 2015, sitten 10 vuotta myöhemmin, meillä oli yhteinen hanke, nimenomaan peliopintojen kehittämishanke. Ja tämän pohjalta me ensin alettiin pitämään jonkin verran pelisivuaineopintoja täällä Lapin yliopistossa, johon myös ammattilaiset osallistuivat, mutta aikataulujen yhteensovittaminen oli niin tuskaisen hankalaa, että päätettiin sitten 2017 myöskin järjestää ensimmäiset kesäpeliopinnot. Ja niistä tuli menestys sillä tavalla, että opiskelijoita oli paljon, pelit oli hyviä ja ryhmät pysyi kasassa. Ja sen jälkeen oikeastaan opiskelijamäärä on pikkuhiljaa kivunnut. Tänä vuonna 2023 aloitti 115 opiskelijaa ja pikkasen vajaa 100 valmistui tai oli mukana sitten ihan loppuun asti. Eli noin 100 opiskelijaa tässä on 2-3 viime vuotta ollut. Pelimoottoreista meillä on ollut käytössä Unreal Engine ja Unity. Viimeiset 4 vuotta vedetty Unreal Enginellä, joka ollaan koettu hyväksi pelimoottoriksi. Ja siinä nimenomaan teemme pelejä Blueprint-visuaalisella koodausympäristöllä, eli se koodi lähtötasokaan ei mielestämme ole kauhean korkea, että sitä voidaan tehdä nodeja yhdistelemällä. Tuossa vielä vähän julisteita vuosien varrelta ja pikkasen vielä opiskelijapalautetta. Oletan, että nämä kalvot voidaan myöskin jakaa ja saatte kaikki infon myöskin tarkemmin. Mutta paljon ollaan saatu hyvää palautetta, jonkin verran tietysti negatiivistakin palautetta, koetaan aina kehittää opintoja sen mukaan, mutta pääosin palaute on positiivista tai erittäin positiivista, sanotaan näin. Joku on päätynyt vaihtamaan alaa vain tämän kurssin innoittumana. Jotkut tulee katsomaan, että okei, peliala, peliopinnot ei ole mun juttu, tulipa tehtyä. Jotkut ovat silleen, että vau, että tätä minä haluan elämälläni tehdä. Tuossa vielä linkkejä aikaisempien vuosien peleihin, eli lähinnä on ekoina vuosina kerättiin trailereita ja sitten viimeiset 3 vuotta ollaan pidetty tällainen katselmus, eli ryhmä kerrallaan opettajat pelaavat pelejä läpi ja sieltä katsellaan, että minkälaisia pelejä on minäkin vuonna tullut. Tulevista kesäpeliopinnoista en nyt puhu sen enempää, koska joka vuosi varmasti ajat vaihtuvat, mutta yleensä toukokuun puolivälistä elokuun puoliväliin about on tämä kesäpeliopintojen aika. Web-sivu, joka seuraa, jos infoa julkaistaan, löytyy kesäpeliopinnot.frostbit.fi. Näin videota tehdessä siellä varmaan on vanhentuneet infot vielä vuoden 2023 kesäpeliopinnoista, mutta sivuja päivitetään sitten joka kevät, koska helmi-maaliskuun aikana ja ilmoittautumiset yleensä tulee siinä maalis-huhtikuun aikana viimeistään sitten. Sivuainekokonaisuukseen kuuluu tosiaan tämä valinnaiset peliopinnot 5 opintopistettä ja en lähde lukemaan tätä tekstiä läpi. Lähinnä kyse on siitä, että jokainen opiskelija pystyy omaa intressiään seuraamaan ja vahvistamaan omaa osaamistaan jo. Joskus on opiskelijat tehneet tämän jo ennen kesäpeliopintoja, että ne on halunnut vähän tutustua alaan. Sekään ei poissuljettu eikä kiellettyä. Mutta yleensä sitten kesäpeliopintojen aikana huomaa, että hei, että tämä 3D-mallintelminen oli kivaa tai olisin halunnut oppia animaatiota enemmän tai äänisuunnittelu kiinnostaa, mutta sitä en kerännyt tehdä tai mulla olisi ajatuksia uuteen peliin ja tehdä hahmoja ja käsikirjoitusta siihen. Niin kaikki nämä on valideja ja monet muutkin asiat. Lähinnä pointtina on se, että kertoo mulle, mitä aikoo tehdä, suunnilleen paljonko siihen työtä aikoo käyttää, miten se 5 opintopistettä täyttyy ja projektin aikana sitten jollakin tavalla seuraa sitä prosessia, eli pitää jonkinlaista tuntipäiväkirjaa tai muuta. Ja pieni loppuraportti koostaa myöskin, mitä on tullut tehtyä ja
lähettää sen mulle, niin minä sitten hyväksyn. Eli suunnitelma, palauta työ ja dokumentoi, mitä olet tehnyt. Sanotaan suunnilleen näin. Kiitoksia minunkin puolesta. Toivottavasti kesäpölyöpönnössä nähdään.